No, saitko sä sen karkurin kiinni? Siis Karia tarkoitan. Ja annoit sen kuulla kunniansa. No suurin piirtein. Sitä itse asiassa kadutti aika lailla. Varmaan kato pelkästään, että sä heität sen putkaan. Onko sä puhunut sille jotain? Mä kerroin Sebastianille teidän tilanteesta. Niin tarkoitan vaan, että ottaa aika yllättävä pari. Kyttäjä, ex-roisto. No eikös ne teidän taustat ole aika samanlaiset? Niin, tosiaan. Me voitais pitää sellaiset yllättävien parien illanistujaiset. Tulkaa vaikka mulla jo tänään. Siis Kari ja mä. Mä oon luvannut kokata Sebastianille ja varmaan arvaat, mitä siinä saattaa käydä. No, mä oon kyllä kuullut sun legendaarisista kokkaustaidoista. Eli kaikki apu on kyllä tarpeen. No mä tuun mielelläni. Karin puolesta mä en tietysti pysty luvata mitään. Sehän saattaa taas keksiä jotain työkiireitä. Sebastian käy varmistamassa, että sekin tulee paikalle. Eiks niin? Jaha, ilmeisesti. Helvettiäkö sä siinä säikyttelet? Mitä? Iso mies. Kovin säiky olonen. Erityisesti nuo naispuoliset poliisit taitaa olla sulle vähän pelottavia. Täällä kellaa omaa elämää, kun pitää meikäläisistä juoruta. Rouvas nyt sattuu vaan kaveraa Monikan kanssa. Olin paikalla, kun ne vaihtoi kuulumisia. Ja siinä sivussa muutama resepti. Eikö me odota tuo romu kuntoon, niin päästään Kari syömään. Mä kävin jo lounaalla. Eikö illallista? Tytöt jää sinne mukavasti kokkailee. Mun pitäis roudata sut paikalle. Ai tuplatreffit. Joo. Ei helvetti. Onko tästä upeasta tilaisuudesta mitään mahdollista kieltäytyä? On tietysti. Soitat vaan sille Lindalle, niin eiköhän se ymmärrä. Annetaan ton olla tuo vielä muutama minuutti ja sit kaikki on valmista. Tää on ollut kyllä helpoin kokkailusessio ikinä. No onneksi sä oot hoitanut ton raskaimman puolen. Viininmaistelu on ainoa keittiöhomma, jonka mä hallitsen. Jos et sä olis täällä, mä olisin varmaan joutunut huijaamaan Sebastianin keittiöä. Ai sekin osaa kokata. Karikin yllätti mut kenialaisella ruualla. Mä en kyllä ota siitä miehestä oikein selvää. Välillä se on kuin joku kiihkeä rakastaja ja hetkeä myöhemmin luikkii karkuun. Siis karkaako se Sängystä. Kyllä. ennen, jälkeen vai aikana? No sanotaanko, että just pahimmalla hetkellä. No, ootte sitten kertaakaan päässyt loppuun asti. Ensin mä ajattelin, että sitä vaan jännittää. Mut enää mä en tiedä. Ei Kari ei kyllä sit tykkäisi yhtään hyvää, jos se tietäisi, että mä kerron näistä sulle. No kerrot mistään. Mä nyt ollaan tässä vaan kokkailtu. Ja kohta vietetään tosi kiva ilta nelistään. Sanoiko se, että se tulee? Se jäi mun jälkeen sinne korjaamolle, sanoi laittavansa vaan paikat kiinni. Totta kai se tulee. Muuten jää meidän ihanat herkut saamatta. Tai siis Linda-Hanne valmisti. No mun herkut ei taida paljon taalasmaata kiinnostaa. Sori, että kesti. Piti vähän siistiytyä. Pääsi, että pääsit tulemaan. Linda on kuulemma laittanut ruuat, että ei tarvitse pelätä ruokamyrkytyksen puolesta. Elet sitten on varannut jotain spesiaalia meikäläisen annoksia. Ai tarkoitat sä kostoa sun mutsis-myrkyistä? Maista jos uskallat. Tulisitko sä avaamaan viinipullon? Näytät tosi hyvältä. Samoin. Kiva kun tulit. Kiva, kun kutsuttiin. No, sillä kertaa mä selvisin ihan pelkällä nuhtelulla. Mitä nyt Fajalta tuli himassa tukkapölyä ja mutsilta loputon saarna, mikä muuten jatkuu vielä. No, mikäs oli sun eka kerta, kun olit Virkavallan kanssa tekemisissä? Hei, nyt ette rupea jakamaan jotain rötöstarinoita. No, eikö se voisi olla illan teema? 2 vanhaa konnaa ja 2 esivallan edustajaa. No ei ainakaan kannata kertoa jutuista, missä rikos ei ole vielä vanhentunut. Pidetään muuten molemmat. Oi. No sit on parempi vaihtaa puheenaihetta. Otetaan malja loistavalle kokille.
Lindalle. Ruoka oli erinomaista. Eikö se seurakaan ollut yhtään niin kauheata kuin kuvittelin? Ai sä pelkäsit, että mä puhun koko illan jostain jarruremonteista ja öljynvaihdosta. No mä pelkäsin lähinnä, että sä et tuu ollenkaan. No siltä se kyllä korjaamolla aluksi vaikuttikin. Taisi olla jätkällä vähän suorituspaineita. On se toi Kari onneksi sen verran rento jätkä, ettei se naisseurassa paljon jäykistele. Se ihan helvetin hauskaa, kun miehellä ei seiso.